Tässä se on Johanneksen kolmas kirje ja kolmas luku, toinen jälkeen. Tämä pyhänki, joka menen lastani täyteenkin, asu teissä minustensa, Jumalan lapset täyteen. Tämä Jumalan voitelu. Hän paikuttaa nämä asiat. Hän tekee nämä asiat. Todelliseksi meidän. Ja minun katson kuulunut, että Jumalan palvelu ymmärsi. Hän ymmärsi, kun hän sanoi, että mitään muu, kaikki voi tehdä, että muut tiedä, mutta pyhä henkeä. Sitten viettää häntä sominen kaikki. Taavit ymmärsi tämän. Hän sanoi näin, että hän oli vangannut, että Herra, älä ota mutta pois pyhä henkeä. Tämä ratkaisee kaikki. Eli kaikki on riippuvasti Jumalasta. Meidän henkistä. Tällä ei ole henkeä, niin mitään. Kaikki on mennyt. Meidän henkeä. Ei. Ymmärrys. Se on sama, että Jumalan henki ratkaisee nämä asiat. Toinen jäsen otan, Johanneksen kolmas kirje näyttää, rakkaani, minä toivotan sinulle, että kaikessa menestyt ja pysyt terveenä, niin kuin sielusikin menestyy. Jumala tietää ja talkoo meitä. Hän sanoo meille rakkaani. Hän ei sano, sinä yksi jäsen siellä vaan. Mä sulle puhun, ei. Hän ei sano. Sinä olet Jumalan rakas, minä olet Jumalan rakas. Hän käsittelee meitä näin. Rakkaani, minä toivotan sinulle, että kaikessa menestyy ja pysyt terveenä, niin kuin sielusi menestyy. Sielu menestyy ylipäivänä Jeesun seurassa. Sielu on annettu Jeesun, hän on sielun ylipäivänä. Olemme antaneet sielun Jeesukselle, niin sielu menestyy. No kun sielu menestyy, niin myös pysyt terveenä, niin kuin sielusi menestyy. Kaikessa menestyy. Vai Jumalan tahto meidän elämää. Tätä mä niin kuin täällä sanotaan tuolla, että Herra tahtoo tätä kaikkea meidän elämää. Hän tahtoo vasta menestää, sillä hän on ennen kaikkea uskovasti vapaa. Kaikki olemme antaneet elämämme Jeesukselle, hän on meidän vapahtaminen. Hän vapahtaa milloin mistäkin asiasta meidän. Vapahtaa synneistä, vapahtaa sairauksista, vapahtaa muistakin ongelmista, kaikista elämän kolhuista, kaikista tilanteista, mitä elämässä voi olla. Hän on kaikkien asioiden vapahtaja. Hän vapauttaa meidät niistä. Minun Jumalan poika tekee vapaaksi työ todella vapaaksi. Kiitos Herra. Se on ihana, että saa olla Herran oma. Ja se onkin yksi, mitä mä voin sinä kehottaa. Antaudutan tänään Jumalan poika. Koko ajan. Sanoit, että Herra, minä haluan luottaa sinua. Pyhänkin minä avaudun sinulle Jeesukselle. Antaudut kokonaan tässä. Sillä mä tiedän sinä aina, johdat mut kaikkea totuutta. Ja kirjastat aina minun Herran Jeesusta Kristusta. Hän pyhäinnästä tekee. Se on Herran suuri armottomuus, että saat tänä yhdessä kokoontaa. Mä oon todella nauttinut, kun mä oon saanut teidän seurassa olettavaa. Kokenut yhteistä uskosta on saanut rakentaa. Virru ottaa pyhänkin voitoksi vaan jokaisen teidän elämässä minun kielestä. Koska me kokoonnut yhteen, on meillä jokaisella jotain annettava. Jumala sanoo, että on jokaisella, niin minä uskon hänen sanansa. Jokaisella on jotain annettava, joka on tuon elämänsä Jeesukselle, joka pyhänkin on sanottu asumaan sinut. Jokaisella on meistä. Niin. Jumala, kiitos Herra, että Herralla ei mitään erikoissuosikkeja. Meillä ihmisellä voi olla keskenään erikoissuosikkia, mutta pyhä henki ei toteta erikoissuosikkiasenteita. Hän tulee sen luo, joka on sydämessä Jeesukselle ja haluaa palata. Se on hyvin mielenkiintoista. Olen kiitollinen Herralle tästä kaikesta ajasta ja tästä yhdessä nytkin saanut tulla tähän. Kiitos Jumala. Herran armo. Aamen. Nostako yhdessä ylös rukoillaan? Minä pyydän pyhän Jumalan. Ja näinkin ilmaisi jotain asioita, joka rohkaisi teille. Aamen. Mä uskon, että Jumalan henki vastaa vaikka toisen päivän. Tehdään niitä. Lauletaan yksi laulu tässä ja mitä meille ilmoittaa. Mitä joo, edes. Ennen sitä Eeva on parannuksia. Onko? On. Ole hyvä. Kiitos Herra. Minä tein parannuksen. Kaikillahan meillä on todistus Jeesuksesta. Ja Lasse vaan tahallaan se aina minua kiusaa tuolla tavalla ja nytkin sanoo vaan, että sulla on todistus. Mä haluan kertoa, miten ihmeellinen meillä oli yksi tiistai-ilta, tässä on ehkä 4 viikkoa takaperin. Meitä ei kovin monta ollut tuolla yläsalissa, kun me rukoillaan, niin Teuvo-veli luki Raamatusta yhden paikan ja just tästä asiasta, että pitäisi tunnustakaa toisille ne syntinne.
ja rukoilkaa toistenne puolesta, että parantuisitte. Siellä on semmoinenkin paikka. Ja meillä oli ihmeellinen ilta sitten, kun oli puhunut aikaisemmin, niin hän sanoi, että no ollaanpa nyt hiljaa vähän aikaa ja odotellaan, mitä Jumalan Pyhä Henki niin kuin meillä sanoi, että itse kullekin sydämeen, että mitä on, niin kuin, että voitaisiin tunnustaa, että tunnustetaan toisille me syntimme tänä iltana täällä ihan avonaisesti. Ja me oltiin vähän aikaa hiljaa ja no sieltä alkoi yksi ja toinen tulla, meitä ei ollut kovin monta, mutta yksi ja toinen tuli siihen keskelle ja sanoi, että Jumalan Pyhä Henki puhuu mulle siitä asiasta, että mun täytyy se tunnustaa, rukoilkaa minun puolesta. Ja me kaikki kuulkaa kävimme läpi tämän prosessin ja se oli ihmeellinen tunne. Ensin minä ajattelin, mistä minun nyt pitäisi mukaan parannusta. Voi, tämä on kyllä, mutta eipä mennyt kauan, kun oltiin hiljaisena ja Pyhä Henki ilmoitti siihen, kun mä menin kasvasta, voi ihme, minkälainen minä olen ollut. Ja kyllä mun täytyy tehdä parannus, rukoilkaa hyvät veljet mun puolesta. Ja siinä Teuvo-veli ja Lasse ja Paavo, ketä siinä ei monta ollut, rukoili mun puolesta. Ja jokainen kyllä siellä koki valtavan. Mä kun lensin sinne lattiaan, niin voi mahdoton, miten Jumalan Pyhä Henki minua pyöritti pitkin lattiaa ja mä tärisin niin valtavasti ja minä naurun, kun ihan kuin joku olisi tästä kutkutellut jatkuvasti ja minä kuule se purkautui minusta pihalle kaikki, mikä oli ollut kuule. Se oli semmoinen mylläkkä siellä lattialla, että kyllä minua vatkattiin. Ja minä haluan rohkaista, että älkää hyvät ihmiset pelätä tätä Jumalan Pyhää Henkeä, tätä uutta herätystä. Antakaa Jumalan tehdä ihmeen teidänkin elämään, jos et ole vielä tähän mennessä mitään kokenut, niin tule tänään ammoille ja sano Herralle, että Herra, minä haluan muuttua, sillä en minä vielä valmis ole, vaikka Herra vatkasi ja muutti ja antoi sen. Mä haluan vieläkin vain muuttua, sillä minä en ole vieläkään kelvollinen, kyllä minä sen sanon, että meidän tarvitsisi muuttua. Ja kyllä Herra muutti, ja te ette arvaa, miten kevyt olo oli koko viikon. Kyllä moni sanoi, että tuli kevyt olo ja oli monella niin hyvä olo, että kyllä Herra tekee ihmettä. Älkää pelätkö tätä uutta herätystä ja hengenvuodatusta. Ja jatketaan enemmän ja enemmän. Tänä iltana vielä kokenut, tulkaa tänne, kuulkaa ja Herra ilmestyy. Aamen. Joo, lauletaan tässä yksi laulu aikana, me kerätään. Joo. Me halutaan vähän niin kuin jerpata tuota sinne kotimaahan lähemmäksi. Ai pois tätä. Joo, pois se sekoittaja täältä, kun pistetään. Meitä hengen kuuletaan, paljon isolla koskettaa meitä ja se rohkaisee meitä kääntymään Herran puoleen ja
Jumala sanoi, että sinulle ystävä, että minä muistutan sinua virittämään palavaksi sen armolahjat, mitä sinussa on. Ja Jumala on antanut sinulle tällaisessa tilanteessa. Hän haluaa virittää ne palavaksi. Nyt on aika olla pala Jumalan tulesta, ystävä. Nostetaan kätemme ylös, vaikka sinä olet hiljaa pyörittää Kiitos Herra Jeesus. Herra, me saamme tulla sinun eteesi tässä. Herra, me janoamme sinua. Sinä tunnet sydämen, Herra. Aivan sydämen, kun sinä tunnet. Me janoamme itse sinua ja sinun läsnä oloasi, joka kaipaamme sinua. Tunnustamme sinua. Ilman sinua, Jeesus, me emme mitään voi, Herra. Me tunnustamme sinua, että olemme täysin riippuvaisia sinua, Pyhä Henki. Tule, rakas Pyhä Henki, nyt. Jeesus, me myös kosketa meitä tänne. Halleluja, ja niin kuin kirjoitettu, kun et ole vaikuttamatta, et ole jakamalla, vaikuttamalla, ei henkilöä armaihin voimaan. Jeesuksen Kristuksen nimessä kiitos. Yksi ja kiitos, Pyhä Henki. Kiitos, Jeesus. Kyllä, Herra. Kyllä, Jeesus. Kiitos, Jeesus. Kiitos, Pyhä Henki. Kiitos, Herra. Mitä vielä? Kiitos, Pyhä Henki. Kyllä, kiitos. Jumala sanoo sinulle, poika, niin Herran henki on sinun kanssasi. Sinun elämäsi on merkitty sinun kirjaani ja sinulle on annettu Jumalan tehtävää, Herra. Herran henki on sinun kanssasi ja vaikuttaa sinun elämässäsi. Sinä tulet profetoimaan monille ihmisille ihmisten elämässä olevissa asioissa, jotka rohkaisivat heitä kääntymään Herran puoleen. Kiitos, Herra. Kyllä. Antos me siisä. Jollakin on ollut täällä katsomassa lähtäällä muu. Se on täällä kohtaa päässä oikealla puolella. Sinun on koskenut tähän kohtaan jotain. Se on ollut, mä en tiedä millä sä oot se iskenyt vai jotakin. Se on, että aika ajoittaa silloin jumsuttavaa kipua. Kuka se on ollut silloin täällä? Kiitos, Herra. Kuka on? Virkuta, mä näin sinua käsiä. Kiitos, Herra. Kiitos, Herra. Joo. Sinulla se oikealla puolella. Onko? Täällä oikealla puolella, tässä kohtaa, mitä mä näen. Ei, kyllä se olisi oikealla. Sinulla on se oikealla puolella. Joo, jolla se hyvä henki sanoo, mulla on hyvin tarkasti päänkin sanoo. Aina mulla on aivan tarkkaan, se on jäänyt, mä oon sonnenpanna siihen paikkaan. Sinulla on se oikealla puolella. Jumala hei parantaa siihen paikkaan, missä olet, missä on ollut oikealla. Siellä, missä sulla on ollut, siellä molemmilla puolella. Ja meillä on vasemmassa. Korkeat kädessä. Kiitos, Jeesus! Kyllä, Herra. Jes. Nyt on pikkuisen se tuntuma, että siellä olisi oikealla. Se on pieni tuntuma. Tuntuu pieni tuntuma on siellä kokeilla. Jää niin kuin pieni tuntuma, niin koska jotain ollut aikana ei ole enää. Kiitos, Herra. On kauan, mitä on henkilö alkaa vaikuttaa. Nyt mä tunnen, että Jumalan henkilö alkaa vaikuttaa. Niin kuin proitella työn. Olkaa avoin mies, Herra. Tämäkin toimii. Kiitos. Ihmeitä tulee tulemaan lisää. Halleluja. Kiitos, Herra. Tuossa kohtaa suurin piirtein neljä, mä sanoin, että siellä Jumala henki, tuolla värjää, tuossa liikissä. No, siellä Jumala henki värjää, tuossa kohtaa. Siellä värjää se Jumala henki. Kiitos. Jumala voima on raskeutu rintaan, niin onko rintaan raskeutu Jumala voima? Koskeeko, kuinka Jumala voi mennä läpi? Mä näen sen henkisen painun läpi sun rinnasta. Suurin pitää näytä kohtaa aika tarkkaan tällä, missä käsitellä tällä kohtaa suurin piirtein. Sinä olet lamppu siellä tässä koko syttynyt. Se on täytynyt näin, että jospa minä menenkin Herran luoksi, huudan enemmän Herran läsnäolo elämään. Yksi teistä. Mutta he tietää, mutta minä en mene, että menin sen luoksi. Kiitos, Herra. Kiitos, Pyhä Henki. Eli Herra, kiitos. Kiitos, Herra. Kiitos, Herra. Onko kellä ollut sydämessä vajatoimintaa tässä olet? Onko? Sinulla?
Jumalan voima on kohtava sinulle. No tällä hetkellä Jumala on edelleen jonkun päällä. Se, se asia ei vielä tapahtunut edes sulle, joka se voima on koko ajan samassa kohtaa. Kiitos Jeesus. Se, että mun kätässä kerralla se on Jumala on laskettu sinulle. Kiitos. Oh, yeah. That's my God. Kiitos. Yes. Kiitos. Kyllä. Halleluja. Kiitos teille. Kiitos. Olkapäässä on kärsinyt lihan. Sinäkö siellä? Nostakapas käteet, kello on olkoon 10, niin se on ihan sama Jumala, että saman tien. Isä! Halleluja! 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 Kiitos! Halleluja! Kiitos Jeesus! Sillä samalla kun me saimme muutamien Herran voimasta sairautta, niin Jumala voima laskee, että myös jonkun teistä sama saa sinulla myös päässä, kun kokenut kirkoilla on ollut tämä, nämä olkapäät. No päässä, koska sinun. Jumala, miltä tuntuu? Kokeile se trummista. Kokeile. Kielä täällä on muille. Kokeile. Kokeiltaa. Katsotaan, mitä Herran voi tehdä. No. Tässä nyt. Jeesus! Halleluja. Kiitos. Halleluja. Kiitos. Jeesus! Oi joo, Herra johtaja, se kaataa minunkin päälle öljyä koko ajan. Kiitos Jeesus. Halleluja. Kiitos Herra. Halleluja. Niin kuin äsken, oh Jesus. Niin kuin äsken sisari, Jumala on voima erilleen voitelle ihmisiä. Niin kuin sisari äsken sanoi, jos sinä et vielä ole kokenut tämän pyhänkin uutta kosketusta, pyhänkin uutta virvoitusta, niin varmasti se järjestää niin on monia ystäviä veljiä, sen voidaan yhdessä rukoilla, että, jokainen voisi päästä sisälle Jumalan rakkaan virtaan. Me voimme yhdessä, me olemme monta voimme rukoilla ja Herran henki ei katso mitään henkilöä, kun tulette näkemään se. Pyhänkin voitelu on täällä koko huone, kun tulee hänen läsnäolossa joka puolella. Arvitte niin hyvä. Se voi tehdä kävelemään ja sitten avautelee, se on aveen läsnäolo täällä. Tehdään sillä tavalla mieluummin, että se on, niin mä koetan, että me pitää sitä. Että miten haluamme tehdä, että varmaan järjestää tyhjä tila. Voin mä rukoilla toinen toisen puolesta. Olkoon se asia mitä hyvänsä. Mutta ennen kaikkea me päästään tästä Jumalan pyhänkin uudistuksen siellä. Ja jos on tavallaan pakkoon, niin sä pyydät sinut sen veljen elämään. Hänen tehdessä elämään ja vanhan elämään. Minun Jumalani, Isä, kiitos. Joo, kiitos Jeesus. Kiitos sinä teille. Kaikki Jumala, kiitos. Kiitos veljestä. Kiitos, Herra, rakkaamme tällaisen kaavin levyn, että me tiedämme kaikki. Pyhänkin on sinun ylläsi heti, joo, kyllä, Pyhä Jumala. Kiitos, Jeesus. Herra rakastaa sinua. Tähtoa sinua. Oi, Herra Jeesus. Sinun on sinun rakkaava. No, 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 no